Moro. Otetaan lyhyesti Setorin huollon etenemisestä. Täällä hommat on kyllä edistynyt. Tossahan on toi ryönäkasa, mitä tuli sieltä linkosuodattimesta. Tuosta on vähän sytsää siihen verokiksi. Tuossa on se paskakasa sieltä. Ja toi paskakasa tuli sieltä ilmansuodattimen pohjakupista. Siellä oli semmoinen 7-8 mm paksu. Helvetin kova kerros. Puukolla sai veistellä irti. Se oli niinku tavallaan ihan kuivaa sieltä pohjalta, vaikka se öljy se olikin. Niin on kyllä pitkän aikaa siellä laskeutunut pölyt sinne pohjalle, kun siellä oli semmoinen 5-6 millin kerros sitä pikikerroksesta. Se oli niinku ihan kuivaa. Hienoja, kun ne pöly painuu pohjalle ja tavallaan ajattaa ne öljyt sieltä ylös. Joo, se oli paikallaan. Tankki on tää nyt polttoaineletkuun vaihtoon varten silleen hollilla. Tää toinen kannelipultti on kokonaan irti. Toi toinenkin on hyvin löysällä. Takkaa löysätty. Tai sitä pudotettu sieltä alas, että pääsee niihin letkuihin käsi, kun ne on tuolla tankin ja hytin välissä. Linkohan tuolla on paikallaan. Paikallaan ja moottoriöljytä siellä on. Se vaihteisto peräsi jo vielä öölejä. Mulla on vielä tuolta täällä sen verran hämmyyttää mitään näin. Sieltä se vielä se imusihtimagneetti, kun siellä kuulemma semmonen on, niin se on vielä kurkkaamatta, kattomatta. Että en olisi osunut sitä loota öljylaittoa niin sen takia yleensäkään muutenkaan. Sitten täältä ilman putsai. Tää syklonihan mä siinä putsailin. Se ei siellä mitään paskaa ollut, mutta se oli vaan helvetin paskaa niin pinnassa tuonut. Ja tää pultti. En tiedä mikä koko kiersi alkujaan on, mutta 6 mm mutterin kun siellä laittoi, niin se oli venäläinen pystykierre. Niin pisti sen tapin poikki tuolla noin ja hitsasin siihen 8 mm pultin ja siipimutteri. Tuolla kummitiivistä välissä on iso korilaatta siinä. Ja täältä sivupellin mä otin pois. Täältä kautta sitten tietysti sai toi ilmasuodattimen pohjakupinkin luontevasti paikalleen. Ja se, mitä liekoukoskuituu vai mitä materiaalia, se on se alaosan öljyverkkosihti siellä, se massa kuitumassa vai mitä onkin. Sain sen pestyä, mutta täältä mä nyt sain sitten toi luontevasti paikalle. Ei tarvinnut ottaa tuo koko purkkia irti. Tänähän mä nyt otin lähinnä sen takia irti, että saa tämän ohjauksen öljysäiliön imulet, kun vaihdettu luontevammin. Nyt se on tästä helppo, kun täältä on pelti pois. Kannen käytin auki. Toi oli yllättävän puhdas tuolla. Siellä ei pohja ollut niin kuin käytännössä juurikaan mitään paskoa. Suoratin, en uusinut, se on helvetin iso, hiukan huuljutteli sitä, mutta ei sieltä juuri mitään mainittavaa tullut, ja öljytkin siellä oli hyvin kirkkaa, mitä sieltä tuli. Sitten toinen syy, minkä takia mä tämän sivupellin otin pois, niin pääsee paljon helpommin tänne. Jäädyttimme tyhjäyshanalle, vanhat jäähynestät on tuolla, niin kuin näkyy, ne on hiukan tuommoista rusehtavaa. Niin on tonnekin helpompi päästä, ja varsinkin tämä letkun vaihto on paljon helpompaa kuin
toi vanha letko oli sen verran korppu, että se piti vettä tuosta molemmista päistä. Katko terävettä, toi letkun kylki tuosta halki, että sai sen sieltä irti. Ja se oli se 19 millinen. Sitä letkuu nyt sitä tulemaan tuossa. Ja sitten tietysti nämä polttoainelinjat. Nyt kun tuo sivupelti on tässä pois, niin paljon luontevan pitäisi touhuta tuota polttoainelinjojen vaihtoja, varsinkin tuo paluupuoli tuolta. Täällähän oli tuosta suodattimelta syöttöpumppuun menevällä tämmöinen teräspunnospäällysteinen letkomukko, toi suodattimen polttoainesuodattimen, kun vaihdolla koiti hiukan plutkutella, niin täällä pääsi, niin kuului pihinä, ja sitten tuosta jostain tässä letkun päältä koitti, jaa, tää letku vuotaa. Paska letku. Ja sitten se oli vielä kaikki lisäksi tämmöisiä jollain apan sinisillä. Letkuklemmarit on tommoset soikiot. Noissa nyt voi olla tietysti pientä lievää ongelmaa siihen, että ei välttämättä ihan tota noin tasaisen letku kiristy sinne, kun tämän muotoiset. Toisenlaiset klemmarit laittaa. Ja sitten tuo siirtopumpulla tuleva imuletku, se vaihtaa. Sitten tuolta noin, tässä valo sinne kylpiruuks huonosti, mutta tuolla näkyy letkuklemmari, tuo lähtee palulinja, se tulee tuolla pumpun takkaa ensimmäisen 15 senttiä rautaputkella. Toivottavasti tuolla eka ohjastollis vuotoa tuolla suutilinjalta tuonne pumpun taakse menevässä letkus. Pitää se eurata katsoa se sitten, kun mä saan nyt ensin tämä imu ja palu päälinjat korjattua uusilla letkuilla, niin katsoa sitten vielä todennäköisesti noin prässätyt liitokset tähän suuttimien välillä, niin noin varmaankin pitää kaivaa ronki kaikki auki ja vaihtaa tuohon uudet letkut. Todennäköisesti toikin letku. Ja sitten siellä on tuo perhana syöttöpumpu takaa sitten vielä yksi semmoinen lyhyt letkuklenkki ilmeisesti tuonne pääpalulinjaan. Tässä näkee niin saatana huonosti, kun suutiputket tuossa edes ja sitten on tuo pakosarja tuossa päällä. Näkee hiukan heikosti sinne, että millaisen jälkeen menee. Ja tietenkin siellä on sitten se sentin puolen tuossa paskakerros vielä lisäksi. Joo, mutta tästä kun saa näitä polttoainelinjat nyt katsottua ja vaihteistoilut sisään, niin laittaa käymään ja katsoa sitten tosiaan toi, oliko täällä vuoto mun mielestä. Täällä oli vuotoa hikoilu täällä ylhäälläkin tuossa suuttimen palulinjaset. No todennäköisesti joka tapauksessa vaihdelleen. Sitten on se jarruihin nestettä ja koittaa ilmata, katsoa mitä sieltä sitten löytyy. Se näkee sitten. Ajattelin tosiaan juu, että sivupellin otan irti. Siinä nyt niin kovin montaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 6 millin pulttia. Ei mitään mielettömissä paikoissa mikään niistä, niin otan se irti just, että helpompi täällä touhuta ja sitten pääsi tästä tuo ilmanputsari pohjakupin laittamaan. Juu, katsotaan kuinka tämä sitten tästä etenee.
etenee. Polttoaine suorat, siellä on tosiaan uusia. Mutta noin polttoainelinjat on seuraava projektiaihe tässä nyt sitten. Puottaa tankki sieltä sen verran alas, että pääsee tankin pää käsiksi. Sitä rattaa. Ja se vaihteisto. Hydraulika imu suorati, magneetti sihti sieltä tsekata tsukkia ja öölit sisään. Sitten se on periaatteessa ajokuntoinen. Pääsee niihin jarrujen kimppuun sitten sen jälkeen. Tutkimaan sitten vielä, onko tässä sitten vielä jotain muuta. Mikä ei välttämättä ole. Ja niin, ne jää yhdessä tietenkin. Uudet liemet laittaa. Mutta se, että löytyykö sitten vielä jotain muuta sanottavaa, niin se nyt on hiukan silleen 50-60. Että melkein voisin veikata, jotain saattaa vielä ilmetä. Melkein olisi ihmetyksen paikka, jolle jotain sitten vielä ilmene semmoista, mistä ei vielä toistaiseksi tiedä. Tuo jää nähtäväksi. Eipä tässä. Jatketaan. Tästä tulee sitten vielä jotain materiaalia, kyllä, kun on materiaalia aihetta. Ei mitään. Seuraako tilanteet ja morjesta.